Hän pukusuojasta arkana katsoi, nyt ettei toiset vain huomanneet ois. Hän pukusuojasta arkana katsoi, ei millään tohtinut astua pois. 2, 3, kerro syy myös toisille. Hän oli pikku bikinissä, juuri sellaisessa, missä veden neidot on yleensäkin. Ei pikku bikinistä ole paljon tinkimistä, on alku siinäkin kiusallisin. Ja 5, 6, sitten seuraa vaihe uusi. Hän alta huopansa vilkuili taakseen, sen kuinka kauniimmin taitella vois. Hän alta huopansa vilkuili taakseen ja tuli rannalle suojasta pois. 2, 3, kerro kuin